Poliisista terve! Minä olen Sami Ruusuvuori ja olen Helsingin poliisisoittokunnan ylikapelimestari. Tänään poliisisoittokunnan lastenvideolla puhumme tärkeää asiaa liikenteessä liikkumisesta ja ennen kaikkea suojatiestä. Luvassa on myös poliisileijonan ja nallen seikkailut lasten liikennekaupungissa ja päivän soittimena esittelemme teille kontra- ja sähköpassan. Helsingin poliisisoittokunta on poliisin edustusorkesteri ja konsertoi ympäri Suomea. Konserttisalien lisäksi esiinnymme kirkoissa, jäähallissa, puistossa, toreilla, kouluissa, päiväkodeissa, siellä missä ihmisetkin ovat. Vuonna 2019 poliisisoittokunnalla oli yli 51 000 kuulijaa, huikea määrä. Seuraavaksi Hannu esittelee orkesterimme basson. No moi, mun nimi on Hannu ja mä soitan tässä poliisisoittokunnassa kontrabassoa. Kontrabasso on jousisoitin, sitä soitetaan jousella tietysti ja myös sormilla ja sitä kutsutaan pizzicatoksi. Jousella tämä soitin kuulostaa tällaiselta. Otan jousen, tässä jousessa jouhia ja sitten se ääni kuulostaa tällaiselta. Ja sitten tätä soitetaan sormilla, ja silloin se kuulostaa tällaiselta. Ja jousisoittimen tehtävä, kontrabasson tehtävä tässä orkesterissa on soittaa hyvin paljon samoja asioita kuin sellainen sisarsoitin, tuuba, vaskisoitin, joka me molemmat soitamme sellaisia bassoääniä. Lisäksi soitan myös sähköbassoa. No niin, nyt minulla on kädessä sähköbasso, tai kaulassa. Siinä on neljä kieltä, kuten kontrabassassakin. Sitä soitetaan sormilla ja sen kuulostaa tältä. Tai se voi kuulostaa myös tältä. Nalle on lähtenyt seikkailemaan metsästä kaupunkiin ja on peloissaan, koska ei osaa ylittää turvallisesti tietä. Vuorossa on poliisileijonan seikkailut. Nalle on lähtenyt ensimmäistä kertaa yksin metsästä kaupunkiin, eikä hän pääse millään tien yli. Nallea pelottaa. Mikä nyt avuksi? Poliisileijona partioi kaupungilla ja huomaa pelokkaan Nallen. Poliisileijona kysyy, mikä sinulla on hätänä? Ja Nalle vastaa, että en millään pääse tien yli, koska autoja on niin paljon. Kuulepas Nalle, nyt lähdet minun mukaani, niin minä opetan sinulle oikean tavan ylittää tie turvallisesti. Täällä Helsingissä on lasten liikennekaupunki, jossa voi opetella liikenteessä liikkumista. Täällä on oikeat kadut, liikennemerkit ja liikennevalot, mutta ei oikeita autoja. Poliisileijona kertoo Nallelle, että tien ylityspaikka on merkitty viivoilla ja suojatiemerkillä. Ymmärsitkö? Nalle tiedustelee, että näinkö helppoa se on, että tuosta vain yli viivoja pitkin. Poliisileijona opastaa, että suojatien ylittäminen ei ole turvallista, ellei ole tarkkana. Joten mennäänpäs yhdessä oikeaoppisesti tien yli. Aina ensin pysähdytään suojatien eteen. Katsotaan vasemmalle ja oikealle, ja kun ajoneuvoja ei tule tai ne ovat varmasti pysähtyneet, kävellään reippaasti tien yli. Seuraavaksi Nalle kokeilee, osaako hän mennä yksin tien yli. Hyvinhän se meni. Hienoa, olet nopea oppimaan. Nallen täytyy lähteä, ettei mamma Nalle huolestu. Poliisileijona toivottaa vielä mammalle terveiset ja sitten he vilkuttavat toisilleen hyvästiksi. Tuohon ajaa ylinopeutta, ei kun perään!
käsi paina, paina ne tarkalleen. Säännöt ne vasta auttavat lasta turvassa kulkemaan. Vältä vaaraa uhmailemasta, sääntöjä seuraavaan. Muista aina liikenteessä, monta vaaraa on viessä. Siksi valpas aina mieli, se on turva verraton. Suojatietä muista sä käyttää, se kadun poikki vie. Valkoviiva ohjaa ja näyttää, missä on suojatie. Näin vasemmalle ja oikealle katsahda sittenkin. Silloin et jää autojen alle ja tiesi on turvaisin. Muista aina liikenteessä, monta vaaraa on tiessä. Siksi valpas aina mieli, se on turva verraton. Muista aina liikenteessä, monta vaaraa on tiessä. Siksi valpas aina mieli, se on turva verraton. Ajoneuvon kuljettajan on annettava esteetön kulku jalankulkijalle, joka on suojatiellä tai astumassa sille. Kerrataanpa säännöt. Ensiksi pysähdy. Katso vasemmalle ja oikealle. Sekä risteyksessä myös taakse, mikäli takaa olisi tulossa kääntyvä ajoneuvo. Ylitä tie reippaasti, mutta älä juokse. Suojatie ei anna sinulle erikseen mitään suojaa, vaan teet itse siitä turvallisen tien ylityspaikan olemalla valpas ja varovainen. Tietä ylittäessä ei myöskään saa leikkiä eikä räplätä puhelinta, vaan pitää keskittyä liikenteeseen. Kotitehtävänäsi on opetella äidin tai isän kanssa turvallista suojatien ylittämistä. Seuraavassa jaksossa katsomme, kuinka poliisileijona ajaa takaa hurjastelevaa kettua ja opettaa hänelle liikennevalot. Tutustumme myös klarinettiin. Moi moi!